Sanokaa jotain kommentteja nytte. Nättiin keli jo pidellä. Swimming pool, extremely large, like modern day pools. It was built sloping from a minimum of 1 metre to a maximum of 2.6. Water entered from a water system found at the entrance to the road pass on the western side of the house of whatever this guy's name is. As in the case. Kaksi hengissä säilynyttä selittää tässä, mitä todellisuudessa tapahtuu. Se on yrittänyt ylös viimeisillä voimilla. Uskon, että on 2000 vuotta säilynyt. Tämä on sen näköistä ainakin niin kuin se olisi. Vähän niin kuin sillä näkyisi jotain vaatetta tai jotain ollut. Arvostavat turistit. Näinköhän täällä pitää olla enemmänkin näitä seinänmaalauksia. Dal numero 2 e 3, due case comunicanti appartenute a... Se on ihan oikea suojeltia. 2000 vuotta vanha. Säilitti, joo. Tämä voi olla kokea asteriksi. Selina. Hyvän näköisiä kämppiä saisi tällaisia. Tässä on pieni, mutta... Muutosta. Dice che al piano superiore dormiva il suo. Non l'hai un po' spazio. Toi solito. Kyllähän tostakin sitten vieläkin tuosta rakkurit menee ylös. Kivikasa on silmin kantamattomia. Tää on vesivuus taustalla. Tässä on jalkakäytävän reunatkin matemalla. Del cinghiale, del cognome. Come dire? Niin, mutta tässä on paljon enemmän täällä, että on hyvin sääriä. Enkin jo siellä ne ruumiit, mitkä siellä on ollut, niin enääkin ole semmoista paikkaa tähän, niin helposti varmaan löydät. Ei ollut mitään ruumiita.
tämmöinen jalustakin. Ei ole minkään näköinen niin kuin suoraan mittakaava, että tässä on tehty vähän tämmönen 90. Mä luulen, että me ollaan slummissa. Siellä on ollut joku pallien limotus. Tästä tässä oikein hyvän yleisymmärryksen tästä kuvasta. Ei oikein päästä se on. Ne on samanlaisia kuin siellä Suomen rakennuksessa. Tänne loputtomasti katuja. Muovisenkin kerran, mutta sitten tuli mieleen, että mitäköhän lentokoneen läpivalaisu sen on.